Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan 6. The Legend of Zelda The Wind Waker HD-läpipelujaksoa. Viime kerralla seikkailtiin täällä Dragon Roost Islandilla ja loppujen lopuksi päästiin tänne Dragon Roost Caverniin, lohikäärmen luola, en tiedä miten tuo pitäisi hienommin suomentaa, mutta lähdetään tänään seikkailemaan sitten täällä. Jos te olette tämän läpipelun kaikki jaksot katsoneet, niin te olette varmaan hoksanneet, että mä tykkään aloittaa nää niinku yleensä jollain kerron itsestäni tai miten menee just sinä päivänä tyylisellä juttelulla. Ja mä oon viime jaksoissa valitellut semisti siitä, että ei saisi kuota videoita aamulla, eikä saisi kuota videoita illalla, eikä nähtävästi ikinä, jos se on niinku minusta kiinni. Mutta tänään sattui semmonen kiva juttu, että pystyn kuvaamaan tätä nyt niinku koulupäivän aikana. En siis toki koulussa tietenkään en kuvaa videota, älkää suotta täälkön, mutta mulla on tänään silleen kiva päivä, että mulla on 2 tuntia eka ja vika tunti, niin mä pystyn olemaan kotona tässä tuntien välillä, koska mulla on vaan hyppytunti. Niin se mahdollistaa hyvin sen, että mulla on aikaa just tehdä vaikka näitä videojuttuja tässä. Lukio on siinä mielessä tosi kiva, että ei ole niin hirveä stressiä aina kaikesta. Toisaalta sitten taas saattaa joskus tulla vähän laiskuteltua, kun ei ole kauhean montaa tuntia päivässä tosiaan, kuten sanottu, mutta ei anneta sen häiritä. Pääsi, että saan nyt videon kuvattu ja no oli vesipulloja. Ei hajoteta vesipulleja, koska niistä saattaa olla apua. Ja nyt täällä Dragon Roost Cavernissa me saadaan tämmönen uusi mekaniikka käyttöön. Tää on monista Zelda-peleistä tuttu, mutta kun meillä on tämmönen puukeppi, joka on nähtävästi niin kuiva, että se syttyy suoraan, kun me viedään se tuon soihdun lähelle, niin me voidaan käydä sytyttämässä täältä muita soihtuja. Tämä on hyvin kätevä ja hienoa. Tällä tulella tulee näissä Zelda-peleissä useinkin pelleiltyä. Okei, tulella ei saa leikkiä, mutta tätä tulee hyödynnettyä niin kuin välineenä päästä eteenpäin. Ja joo, mä pysyn viime jaksossa taas vaihteeksi, että kommentoikaahan tuonne videon kommenttikenttään. Mä mennään aina sanoa, että kommentoikaa videon descriptioniin, mutta ei sinne te ette pysty kyllä kommentoimaan yhtään mitään, mutta niin. Sanoin, että laittakaa videon kommenttikenttään tulemaan kommentteja. Täältähän tuli kommentteja. Tuli useampaankin aiheeseen liittyviä, mutta luetaan nyt näitä tähän itse pelailuun liittyviä. Ottakaa se hetkinen, mä otan tuon mun puhelimen tuosta paremmin. Pelitietä oli laittanut vielä tuosta nopeammasta purjeesta. Tosin se nopeampi purje ei ole ainoastaan nopeampi, vaan se kääntää koko ajan tuulen suuntaa sinne, minne päin olet menossa. Normaalilla purjalla, jos joudut kääntymään, joudut itse myös kääntämään tuulen suunnan, niin se voi käydä ennen pitkään tylsäksi. Ja joo, voisi itse asiassa olla ihan vörtti siihen nähen, että ymmärtääkseni, jos sen manuaalisesti haluaa sen tuulen suunnan kääntää, niin sitä täytyy sillä Wind Wakerilla tehdä. Ja jos muistat, että miten taitava mä oon ollut viimeksi käyttämään sitä Wind Wakeria, niin ei olisi välttämättä mitään suurempaa haittaa sitä nopeammasta purjeesta. Täytyy jossain välissä käydä katsomassa, vaikka sitten kun päästään tästä Dragon Roost Islandista lävitte, tai tää kaikki tehtävät, joita täällä on tehtävinä, niin saadaan tehtyä, niin voi sitten sen jää, hetkinen, mitä mun pitää, sen pystyy vaan miekalla lyömään rikki, no niin. Mutta niin, täytyy tosiaan jossain välissä käydä katsomassa, jos hommattaisi nopeampi puuria. Sitten täällä oli tullut, Kempo oli kommentoinut, onko se vaan minä vai kuulostaako tää Dragon Roostin musiikki samalta kuin Zelda Botwin Rito Willitsin musiikki? Mä tosiaan noihin kumpaankin kommentin kerkesi jo vastata silleen niinku tuolla kommentin kentässä kirjoitin siis itse vastauksen, mutta käydään tää nyt tosiaan lävitse. Eli jos ette tosiaan tienneet, niin tää Dragon Roost Islandin teema, joka tässä nyt ei tosin tällä hetkellä soi, mutta joka siinä viime jakson alussa soi, niin siis joo, se on itse asiassa täysin sama kuin se Rito Willitsin teema. Ei siis nyt aivan täysin sama, mutta se on niinku saman kappaleeseen pohjautuu. Että nähtävästi en ole ainoa, joka tykkää tuosta Dragon Roost Islandin musiikista. Nintendollakin on huomattu, että se on tosi hyvä ja sen takia se todennäköisesti onkin laitettu myös sen Rito Willitsin teemaksi. Breath of the Wildhan on semmonen peli, että mulla on se, ja mä oon jonkun verran pelannut sitä, mutta en oo koskaan mennyt ihan lävitte asti. Sinänsä sääli, koska Breath of the Wildissa on kyllä oikeasti todella, no ei pelkästään todella hyvää musiikkia, vaan se on todella hyvä peli. Täytyisi joskus pelaa se ehdottomasti ihan lävitte asti, mutta en oo vielä että taas tää musiikissa oikeesti sait jotain tehtyä. Mä tykkään videopeleissä tosi paljon siitä, jos on just tämmösiä, että niinku, tai tää on niinku tosi hyvä tavallaan puzzlen ratkaisu, että aina kun saat tavallaan tehtyä puzzlen oikein, niin sulle tulee just tässä tapauksessa vaikka tuommoinen pienimuotoinen äänimerkki siitä, että hei, sait tehtyä tämän oikein, etkä epäonnistunut aivan täysin siinä, mitä yritit. Ja joo, tossa nähtiinkin nyt, että noita vesipulloja pystyy tosi hienosti heittämään tuonne laavaan, niin se kovettaa meille tuommoisen platformin hetkellisesti. Ja me saatiin Dungeon Mappi, no niin, yes. Dungeon Mappista olisi taas vaihteeksi apua, jos mä pystyisin näyttämään sen teille jotenkin
koska vaikka mä miten täällä tätä vaihtelen, niin tehän ette valitettavasti näe sitä. En oo vieläkään keksinyt, miten sitä Wii U Gamepadia saisi kaikkein kätevimmin nauhoiteltua, niin nyt sitten mennään ilman, että te sitä näette. Ja tuossa ei olisi muuten vissiin tarvinnut edes käyttää koko tuota vesipulloa. No ei se haittaa. Sama harjoitella noidenkin heittoa, koska Laren tuntien mä kyllä onnistun möhlimään jotain, tai itseni tuntien mä onnistun kyllä möhlimään jotain. Mutta joo siis, täytyy sanoa, että nyt kun tähän, menisin sanoa taas, että nyt kun tähän Breath of the Wildiin on päässyt paremmin, siis ei Breath of the Wildiin, vaan tähän Wind Wakeriin, niin tuota, nyt kun tähän on päässyt kunnolla sisälle tähän Wind Wakeriin, niin oikeasti mä oon ruvennut tykkäämään tästä pelistä, kun siis mä oon monesti sanonut ennen Wind Wakerista, että mä en jotenkin niinku pidä tästä, koska, no, mä en oo ikinä vaan päässyt tähän peliin sisään, voi hyvän aika, että voi olla yhden hypyn tekeminen vaikea, mutta nyt kun on tosiaan kunnolla päässyt sisään tähän Wind Wakeriin ja tutkimaan vähän näitä paikkoja ja muuta vastaavaa, niin tämä on oikeasti siis todella todella nautinnollinen videopeli ollut, tykkään tästä hyvin suuresti ja kaksi etenemisreittiä. No sieltä tulee ainakin vihollinen, niin tuota, pistetäänpä, annetaan sulle ihan ekaksi pataan. Oi se kuoli ekalla, loistavaa. Mua nimittäin olisi suuresti turhauttanutkin, jos se ei olisi kuollut. Saadaanko nämä taas miekalla? Näitä ei saa miekalla, mitä tuo troppas? Isomman miekan. No tämä me otetaan ainakin. Mä voisin nyt ekaksikin luulla, että tällä saa hajotettua näitä. Joo, kyllä, ja mä väitän, että tämä isompi miekka tekee ihan reippaasti enemmän damakea, niin mennään kyllä tämän kanssa sitten. Pystynkö mä kiipeämään tämän miekan kanssa? Aha, pystyn, hyvä. Kuolkaapa te, mitkä lie punaiset öttimöttiäisoliot olettekaan. Noin, ikään hyvä. Saatiinko mä siltäkin troppina tuota, mitä Red Jelly Juicea? Sen nimi luki tuossa äsken, mutta mä en hoksannut mitä se on. Ei, hajoa nyt. Pitääkö mun vaan tehdä, että no niin, mä voin heittääkin sen sinne. Ja täältä saadaan chestistä. Me saadaan small key, eli tää oli todennäköisesti pakollinen. Mä nyt pidän tän viekan miellä mukana. Hyvä, tätä puhuminen on tänään taas vaikea. Mä pidän vielä tän miekan mukana. Ja hetkinen, mistä me tultiin? Me tultiin tuolta, joten me mennään todennäköisesti tänne päin. Tää on näiden Zelda Dungeoneiden huono puoli, että meikäläinenkin kun aina niin älyttömän hyvä kaikissa peleissä. Ja varsinkin tämmöisissä kaikissa suuntaan liittyvissä asioissa, niin mä oon nyt jo ihan hukassa, että mistä me oikein tultiin. Siinä tota, alussahan taisi, kun me saatiin ekan kerran tämmönen Red Jelly Juice juttu, jonka nimen unohdin jo tässä välissä. Niin tuota, siinähän taisi lukea, että mitä näillä voi ihan oikeasti tehdä, mutta mä unohin jo. Lol. Hei, me saadaan kiviä. Aha, onkohan tässä nyt tämmönen, että mun täytyy heittää niinku ja räjäyttää, että joo, kyllä, täytyy räjäyttää tuo pommi tolla tavalla. Onpas aika hienoa. Ja taas, että tämä, taas tämä ihana musiikki, yritin sitä sanoa. Ja nyt me päästään, jos me tultiin tuolta, niin meidän pitäisi päästä nyt ymmärtääkseni tänne, koska meillä on tää small key, mutta oliko siinä pääkalloja hetkinen? Oli. Näistä saa rupiita, niin mä tuhon nuo. Ei sillä, että mä en edelleenkään ole käynyt kertaakaan tämän pelin aikana kaupassa ostamassa mitään. Täytyy jossain kohden harkita asiaa, ja täytyy myös harjoitella sitä, että ääni ei voisi kräkkäisi noin pirusti. Tuonne me tarvitaan se grappling hook, jota mä ihmettelin viime kerralla, mutta meillä ei kyllä toistaiseksikaan sellaista ole, niin emme pysty sillä tekemään mitään. Hei, me saatiin sydän tuosta. Olikin puoli hartia mennyt, kun yksi tämmönen öttimötti ennen teki minun damakea. Ja nyt me tarvittais jotain palaavaa. Mikä ihme sinä olet? Siitä tuli vaan paljon rupiita. Loistavaa. Otetaanpa nuo kaikki talteen. Mä en tiedä, että nuo voi droppaa tommosiakin. Mutta niin siis, päästäänkö me tänne ilman? Jos mä teen tämmösen swing attackin, niin pääsinkö mä sillä sisään? Niin kuin näin. En pääse. Mä todennäköisesti tarvisin jotain palaavaa. No tämä menee ainakin rikki ihan miekalla kyllä. No niin, ja sillä on jotain palaavaa todennäköisesti. Tai ei vaan todennäköisesti, vaan viimeksikin onnistuttiin jo polttamaan tuommoinen keppi, niin eiköhän se pala tälläkin kertaa. Siis tää on kanssa niinku näissä Zelda-peleissä hyvä puoli, että tässä niinku aina kun esitellään joku uusi mekaniikka, niin sitä pääsee heti testaamaan sen jälkeen. Tai niinku käyttämään. Nyt vaan muuta hyvä, mutta se vihollinen ei pudottanut mitään. Mulla ei ymmärtääkseni ole inventorissakaan mitään, ei. Eikö se olisi kuulunut pudottaa se sen ase? Mä pystyn varmaan reloadaamaan ton vihollisen, jos mä tuun uudestaan tänne paikkaan. Tätä saattaa kai tapahtua joskus. Joo, kyllä, koska nämä pääkallotkin reloadaa. Tässä voisi muuten varmaan farmaan rupea tosi kätevästi, mutta ei ehkä ruveta nyt farmaamaan rahaa itselle, varsinkaan kun mä en vielä edes tiedä, mitä sillä tekee kunnolla tässä pelissä. Mutta niin, olisiko se vihollinen täällä nyt uudestaan? Oishan se. No niin, tuppa tänne päin sieltä. Tehän sillä tavalla, että se menisi seinän sisään se ase. Siitä voisi olla ihan apua. Noin, nyt se pudotti sen. Mahtavaa, otetaan ase talteen sieltä. Ja sen jälkeen pistetään sulle. No, mä otan tuon vihollisen pois päiviltä ekaksi. Niin ei häiritte hän enää sen jälkeen. Lokataan kamera miten pitää ja sitten, jos se kuolisi siitä vähitellen. Tehänpä tämmönen hyppyisku vielä, niin se ainakin melkein kuolee, koska mä en osunut siihen. No niin, ja nyt otetaan sut.
keppi talteen. Ja nyt meidän pitäisi ymmärtääkseni voida polttaa tää. Joo siis, jos tää koko paikka on tulivuoressa, niin haluaisiko joku selittää mulle, että miten ihmeessä tähän niinku, miten nää ei ensiksikään syty jo valmiiksi palaamaan ja... Tää on vähän vanhempi paikka vissiin tää Dragon Rose kaveri, niin hei me päästiin ulos, apua. Silmät palaa, kun on tottunut olemaan tuolla sisällä. Mutta niin, tää on varmaan vähän vanhempi paikka, koska noi puut on niin kuivia, että ne syttyy niinku pienimmästäkin kosketuksesta tai tulen kosketuksesta palaamaan. Mäpä shieldaan itse asiassa, jos tää no eipä se lyökkää, niin ei tarvi shieldata. Tehänpä nyt tää hyppylyönti, eipä vissiin tehäkään hyppylyöntiä. Nyt tehdään hyppylyönti, sinne meni se kaveri, hyvä. Ei hätäillä hänestä enää enempää. Ei ollut niin suuri ongelma. Joku sanoi mulle, että tässä pelissä olisi, tai siis joskus aiemmin on sanonut, että tässä pelissä olisi vaikeita taistelukohtauksia. No, ei ainakaan toistaiseksi ole ollut. Toki ei pidä mennä aliarvioimaan heti ensimmäinen taistelukohtaus tyyliin, joka kunnollinen semmonen, joka tässä pelissä tulee, niin mä kuolen. Ja olinko minä kuulevinani niin jossain lampaan? Ainakin tuolla joku mäkätti siihen malliin, että siis jossain täällä on lammas, okei. Okay. Onkohan tää muuten joku Ganonin kätyri? Tänne sieltä, niin mä lyön sua. Noin siitä. Se ei vissiin tarvinnut kuin kaksi lyöntiä. Mitä se troppas? Se troppas. Olisiko tuo joku sulka? Golden Feather, kyllä. Siis tää on niinku... Mä en tiedä, pitäisikö mun yrittää lukea, että mitä noilla asioilla voi tehdä, mutta mä en jaksa. Ja mä luulen, Link, että tässä voi olla pikkusen epämukava seisoskella. Tässä on niinku... aktiivinen tulivuori, itse asiassa melko älyttömän aktiivinen tulivuori sun niinku takana. Mutta hyvä, jos ei sinua haittaa. Tosta kevyesti kuumaa kiveä vasten, niin kivi on niinku... Kivi on muutenkin semmonen materiaali, että jos se kuumuu, niin se polttaa sut. En tiedä, Linkkiä ei näytä haittaa, joten ei anneta sen häiritä. Ja pitääköhän tässä tehdä sille, että mä menen niinku roikkumaan. Näin nyt mä pystyn kiipeämään, että joo, kyllä vähän mä oon taitava tässä pelissä, hui että. Nyt toivotaan, että Linkillä ei ole rajallisia liikkumis- tai tämmösiä riippumisvoimia tässä, niinku Breath of the Wildissa olisi. Koska mä olisin todennäköisesti pudonnut tuosta muuten, ja päästäänkö me kiipeämään ton kallion kielekkeen päälle? Kyllä pääsemme. Siinä on pommi, voidaan räjäyttää tuo kivi. Jep. Piti katsoa ekaksi ihan varalta, että mitä sillä edes tehdään. Ja nyt se lentää siihen, ja kivi räjähti, loistavaa. Me pääsemme eteenpäin. Mä olinkin jo menneksikin kysyä, että no saadaanko me nyt se ihana, olet onnistunut tässäkin tehtävässä musiikki, mutta jaa, kyllähän me saimme. Ei voi sanoa, että mutta emme saaneet, vaan kyllä me saimme. Ja pitääkö meidän rakentaa portaat? Mä en osaa tätä, joten kokeillaan. Jos mä vaan vedän kaiken, mitä mä pystyn, niin ehkä se toimii. Sovitaanko näin? Se parempi olisi toimia, koska mä oon muuten pulassa, jos se ei toimi näin. Sitten pitääkö tämä vetää? No ei kyllä pidä, mutta... Tai no, ainakin siinä on jonkun sortin portaat. Mä en tiedä, voisiko tässä saada jonkun palkinnon, jos nää osais tosi hyvin tehdä, mutta ei anneta sen häiritä. Mennään tästä tällä tavalla. Hei rotta! Voiko noita lyödä? Ei voi. Mutta täällä oli jotain. Olisiko täällä meille kenties chesti tai jotain vastaavaa? Siihen tarvitaan iso miekka, tai sitten se pitää polttaa. Onko täällä mitään palaavaa? Ei tainnut ollut tuolla tai oli tuolla edellisessä huoneessa. Hetkinen, mitä? Mitäs sinulla on asiaa? Have you seen any filthy thieving rats around? No joo, olen nähnyt. If you spread bait near their nest. Joo, no. Ai mä voin antaa rotille asioita. No joo, ei kiitos. Ei ruveta nyt tekemään kauppaa rottien kanssa eikä muutakaan vastaavaa. Mä poltan tuon isomman jutun, koska tällä pitäis pystyä. Niin onkohan tässä nyt, että mun pitää niinku heittää se tuolle puolelle niinku noin ikään joo. Mä en tiedä, olisiko noiden kanssa voinut kiivetä tikkaissa, mutta heittäminen näyttää toimivan paremmin, joten antaapa sen olla. Sitten katsotaan, mitä täällä chestissä on. Tää on iso chesti. Olisiko täällä taas joku small key meille vai jotain hyödyllisempää? Joo, small key kyllä. Oikein kätevä asia. Siitä ei ollut siis mitään haittaa. Tuolla oli vielä chesti. Saadaanko me sitten niinku vielä yksi small key vai miten? Koska sitten meillä olisi kaksi kappaletta small keytä. Saadaanko niistä sitten big key? No ei, kokeilla. Siis tää on vaikeaa, kun ei osaa kävellä näiden asioiden kohdille, miten pitää. No, voi hyvänä aika. Menehän Link nyt siihen arkun eteen ja avaa se niin kuin näin ikään. Ei, täällä on sitten varmaan jotain isompaa, koska tässä tulee tää tosi hieno avaamisanimaatio. Me saatiin meille kompassi. No, loistavaa. Voidaan nähdä, että mitä kaikkea me missattiin. No, eipä anneta sen häiritä, mennään vaan eteenpäin. Meikäläistä ei oikeastaan niin kiinnosta, että mitä mä missaan täällä. Onko tuo se tyyppi, josta on kuullut? Ei, se kuuluu eri suunnasta. Tuo on vieläkin niitä lintuja.
Joten käydään ottamassa sukka hengeltä varmaankin. Kuole. Mitä? Täälläkin olisi molki, ok. Hyvä. Linnut pois täältä ihan ensi töikseen. Ja mähän en putoa, mä en putoa. Äkkiä pois täältä. Mä oon nyt vähän kehnossa paikassa. Mennäänpä tämmöselle vähän tasaisemmalle alueelle. Ja sitten toinen lyöti, niin me saadaan varmaan taas Golden Fetter. Ainakin mä toivoisin, että me saadaan. Ja ne luutet puto suoraan tuonne mereen. Tai en mä tiedä, onko tuo järvi. Sovitaan, että tuo on meri. Kyllä se varmaan meri on, koska tämä on samaa aluetta kuin se... Tai tämähän on sitä samaa Dragon Roost Islandia, ja se on tämän Great Sea varrella, eli suuren meren varrella. Otetaan tuosta tuulta ja lähdetään sitten eteenpäin. Täällä pitää... Mä en tiedä, pitääkö tulilepakot loitolla, mutta sovitaan, että pitää. Ainakin niihin voi tehdä ihan reilusti damakea, tai ne ottaa... Tai ne kuolee helposti, sanotaanpa nyt näin. Siinäkin kerkeistä mukaan lyödä minun itse pirulainen. Menepäs pois siitä. Ja hei, tästä saataisiin tämmösen tosi hienon loot... Mä sanon noita lootboxeiksi, mutta ei tämä ei nyt ole mikään Fortnite. En oo kyllä Fortnitea ikinä pelannut, mutta eikö siinä ollut lootboxeja? Mikä ihme peli se oli, jos oli niitä lootboxeja? Ei se kyllä mikään Fortnite ollut siinä, ei ole aivan sama. Täältä me saadaan varmaan taas Small Key, mä ainakin uskoisin. Eikö me saatiin Joy Pendant? Ok, näitäkin me ollaan saatu useampi ymmärtääkseni, mutta mä en vieläkään tiedä, mitä niillä tehdään, lol. Heitinköhän mä sen mun aseen johonkin, se on tuossa vieressä hyvä, koska tämä pitää varmaankin polttaa, näin ikään. Link pystyy vaan seisomaan tulessa kiinni. Hei, ole ongelma meille, koska miksi sen pitäisi olla. Sitten pieni kierros ympäri, että ei ollut mitään, ne lähdetään eteenpäin. Tää on niinku just semmonen paikka, että täällä missaa helposti asioita. Ja nämä muuten nämä erilaiset pullot, tai ei oo mitään pulloja, vaan ruukkojahan nuo ehkä enemmänkin on. Niihin kun pomppaa, niin ne toimii meille tietynlaisina teleportteina, eli ne on oikeastaan niinku checkpointteja meille. Mä en muista, päästäänkö me tästä ihan alkuun vai minne, mutta ei mennä sinne nyt, vaan lähdetään pidemmittä puheitta alaspäin. Kohta parikymmentä minuuttia mennyt videota. Mä yleensä pyrin pitämään videot semmosena noin parinkymmenen minuutin pituisena, jotta ne on niinku järkevä kattoa. No mä tässä teen sillä tavalla, että mennään nyt ainakin vielä tästä ovesta eteenpäin. Riippuen vähän siitä, että miten pitkälle me päästään, niin saattaa olla tietän tämän jakson tähän, mutta en mä todennäköisesti vielä, koska me päästiin taistelemaan. Hyvä, kun piti muistella ennen niin kuin tämän jakson aloitusta, että miten taistelu toimii tässä pelissä, koska siitä on niin pitkä aika, kun veri se alkututoriaalin. Mutta tästä me saatiin tää isompi miekka, ja tällä me voidaan todennäköisesti hajottaa jotain seiniä. Mä ehkä otan tämän miekan ja meen hajottamaan sen niinku uloskäynnin, tai teen pääsyn sinne uloskäynnille ihan ekaksi. Tai ehkä mä katon aivan ekaksi nyt, että kumminkin mitä täällä pitää edes tehdä. Tää on huvittavaa, kun mä oon taas tekemässä jotain 100 000 asiaa samalla sekunnilla. Siitä ei kyllä ulos pääse. No mä hajotan nää kaikki ruukut sitten ekaksi. Niistä voi kenties olla jotain apua. Ja täällä ei oo mitään äreää ukkelia valittamassa meille siitä, että et saa hajottaa arvokkaita ruukkuja. Sinänsä ehkä ihan ymmärrettävää, että jos on arvokkaita ruukkuja, niin ei niitä kyllä parane hajottaakaan. Sieltä me saatais... meidän piti varmaan vaan käydä sytyttämässä tuo toinen liekki tuolta. Mitä mä selitän? Tämä piti käydä sytyttämässä kumminkin tuleen täältä, näin ikään. Ja nyt me saadaan meille testi, mutta hajotetaanpa nää laatikot, vai jaksanko mä hajottaa näitä kaikkia? No kyllä mä en jaksa. Hajotetaan nää nyt tästä ekaksi, niin saadaan paljon rahaa. Ja mä lupaan, että seuraavan kerran, kun mulla on mahdollisuus käydä kaupassa tässä pelissä, tulee se kauppalaivaukko, niin mä käyn. Mutta okei, ei jäädä hajottamaan näitä kaikkia. Siinä menisi vain ylimääräistä aikaa, eikä se nyt ole niin mielenkiintoista katsottavaa, kun Lare hajottaa satunnaisia ruukkuja. No mitä me vielä voidaan saada? Onko tääkin sitten vaan small key? Treasure chart. Open this chart on map screen and place where treasure lie. Tää kertoo mulle, missä on aarteita, loistavaa. Me ei kyllä tehdä tuolla edelleenkään yhtään mitään, koska en aio pelata peliä 100%, enkä näin ollen ole kyllä keräämässä kaikkia aarteita. Hei, mekö ei muka vieläkään päästä ulos täältä. What? No mitä me ei ollut täällä sitten vielä tehty? Kyllä mä sitten tosiaan hajotan nää kaikki ruukut. Tää pöytä me voidaan varmaan polttaa, mutta mä en näe syytä polttaa hienoa pöytää. Mutta sen sijaan kaikkien ruukkujen hajottaminen on aina tosi tärkeä asia, siis kyllä. Mutta jaa. Hei, siellä oli joku. Kuole. Menepäs pois siitä. Tuu tänne, niin mä lyön sinua miekalla pari kertaa. Ne on kyllä yllättävän kestäviä kavereita siihen nähden, että niillä on niin, että mä kumminkin lyön niitä ihan miekalla. Luulisin, että se tekee enemmän damakea. Tai sitten siellä meidän Outset Islandille, josta me lähdettiin, niin oli aika tylppiä miekkuja, joita me saatiin. En tiedä. No vieläkö täällä olisi joku?
pitääkö musta vaan piestä kaikki viholliset? Mennäänpä ylös sitten seuraavaksi. Täytyy yrittää keksiä, että miten nuo chestit tuolla ylhäällä saisi hajotettua. Niihin voi varmaan ainakin heittää, että tästä voidaan tehdä varmaan tälle. Joo, kyllä rullataan päin seinään, niin se hajoaa. Ja me saatiin tuommoinen Joy Pendant, vai mikä tuo olikaan. Ja nyt jos täällä ei ole mitään, niin eikä. Oh, niin siellä oli vielä vihollinen. Mä luulin, että kun nää on rökittänyt kaikki, niin pääsee eteenpäin. Ja hei, väärä nappi. Just sanoin, että opettelin, miten taistelu toimii, mutta no en mä nähtävästi muista. Tuossa olisi voinut painaa A-tänä, jossa on joku tosi hieno spesiaalilyönni, mutta no en kerran painaa. Ja joo, nyt me päästiin eteenpäin, hienoa. Mennäänpä käymään tuolla ylhäällä ja katsotaan, että mitä siellä on. Mä en tosiaan nyt, kun en yhtään tiedä tai muista, koska mä oon tämän Dragon Roost Caverninkin muistaakseni pelannut. Tää on kyllä viimeisimpiä paikkoja, joista mulla on enää niinku minkäänlaista muistikuvaa. Jokseenkaan ei kauhean vahvaa muistikuvaa tästäkään. Mutta mä en ole vieläkään ihan varma. Hetkinen, tuo on ilkeän näköinen vihollinen. Mitenhän siitä pääsis eroon? Se nimittäin voi tuhota sut aika nopeasti, ymmärtääkseni. Sitä pitää ainakin hyvin suurella todennäköisyydellä lyödä silmään. Tulisikohan se käymään täällä? Vai, mitä jos mä sammutan sen? Koska mä luulisin, että kun se on tulessa, niin mä voin sammuttaa sen. Mä ainakin toivon suuresti, kokeillaanpa. Mä en oo yhtään tästäkään nyt varma, mutta tehänpä näin. Joo, kyllä, sinne meni. Ainakin hetkeksi, kun se saa kerättyä tarpeeksi laapaa tai jotain. Nyt se on kyllä meille vaan vihollinen. Mennäänpä takaisin tänne. Jos mä teen sillä tavalla, että mä heitän tuonne laavavirtaan, mikä nyt ikinä onkaan, niin jos mä heitän sinne vettä, niin saadaanko me eteenpäin, koska mä en oikein näe muutakaan vaihtoehtoa tällä hetkellä edetä. Niinku tuonne, jos mä viskaan. Niin lähteekö tää nyt ylös tästä tämän laavan mukana? Joo, lähtee. Kyllä, olenpas minä tänään fiksu. Nyt vaan toivotaan, että tää kestää sen aikaa, kunnes me päästään ylös. Joo, kyllä se kesti loistavaa. Olisin mitään ottanut aavistuksen verran päähän kuollut tuohon. Ja täällähän on olemassa joku bossikin täällä Dragon Roost Cavernissa, mutta mä en tiedä missä se on. Tänne me tarvittais varmaankin pommeja. Mä ainakin luulisin suuresti. Okei. Okay. Ei, tuolla oli pommi, no niin hyvä. Me voidaan hajottaa nuo kivet. Missäs täällä? Siinä on ainakin hajotettava kivi. Mä en tiedä, voiko nuo kummakin räjäyttää yhtä aikaa. Siinä on ainakin teleportti meille, hyvä. Aktivoidaan se, niin ei tuota vaan mennä kuolemaan missään kohin, tai ei feilata saman tien. Tai mitä mä selitän, jos me kuollaan, niin me päästään nopeasti takaisin. Se on noiden checkpointien idea. Ja hei, me päästiin taas ulkoilmaan. Olisiko täällä meille nyt jotain? Tai tää ei kyllä ollut. Eikö, oliko tää ulkona? Oli kyllä, oli, ei, häh, apua. Siinä on tuo valulohikäärme. Hyi kamala, hän näyttää ikävältä. Mä luulisin, että me käydään ainakin se grappling hookki hankkimassa, koska tuosta ei päässyt eteenpäin ilman sitä. Ja nyt siis mikä homma? Näissä portaissa ei voinut rullata aiemmin, mutta nyt näissä pystyy. Nyt me ollaan kyllä... Onko tuo joku tuttu? Se sovitaan, että se on joku tuttu. Sitten tuota otetaan miekki vaikka ekaksi esiin ja aloitetaan tuolla hyppylyönnillä. Nää on ollut mun mielestä tehokkaimpia tähän asti. Se on vaan vähän ikävää, kun kaksi noita vihollisia, niin on hieman ongelmallista. Kaksi yhtä vastaan tilanne ei kyllä ole kovin reilu. Tehdäänpä siitä tuommoinen, saadaan se ainakin väliaikaisesti pois. Mutta nyt jos mä onnistuin tässä taistelussa, niin mä voin sanoa, että mä en feilannut ensimmäiseen tämmöiseen varsinaiseen taisteluun. Jei, kyllä. Olenpas minä taitava. Ja sieltä tulee... lisää vihollisia. Ahaa, sieltä tulee semmonen ukkeli. Vähän pidempi miekka sinulla. Ja se on vielä kunnon nopea kaverki. Otetaanpa tuommoinen isompi miekka, niin mä saan varmaan tehtyä vähän enemmän... Eipä otetakaan isompaa miekkaa. Mä en tiedä yhtään, miten tuota vastaan olisi parasta taistella, mutta nämä hyppylyönnit selvästi toimii. Mutta ainakin silloin, kun se shieldaa, niin ei tehdä siihen damakea tai yritetä lyödä sitä. Pitääkö mun niinku yrittää päästä sen selän taakse tai lyödä sitä silloin, kun se lyö meitä just noin? Nyt se kyllä kuolee, sovitaanko näin? Ja tuotahan se ei poimi takaisin tuota asetta. Hyvä, kuole. Kyllä, hän meni sinne ja... Okei, me saatiin pelastettua tää tyttö. Saataisko me tuosta? Oi, paljon kaikkia. Onkohan se niinku, että silloin kun tuo on punaisena, tuo pallo, niin me saadaan kaikkein eniten tavaraa? Eiku ei, tämä on se hetkinen. Tämähän on se sama tyttö, jolle mä puhuin viimeksi. Tämä on sen postimiehen tyttö, mikäli onkaan. Kyllä. Ja joku henkilö olento häiritsee valuuta. Sehän tässä siis ärsyttää. No voi hyvänen aika.
Hänellä on paljon asiaa, mutta meitä hän ei kiinnosta. Joo. Ja me saadaan tältä nyt jotain. Okei, no nyt me saatiin grappling hookki, loistavaa. Me voidaan mäppää se johonkin. R taitaa olla ainoa nappi, joka mulla on vapaan, niin mä päätänpä se R. Niin mä koppi lentämään. Upea. Mä päätään grappling hookki R, niin nyt me voidaan... onko se Z-R-ssä? R-ssä? No niin, R-ssä tähän minäkin. Nyt me päästään varmaan poieskin täältä. Ei päästä, meidän on pakko mennä puhumaan tuonne... Ei meidän ole pakko sinne mennä puhumaan, vaan me päästään heti hyödyntämään tätä grappling hookia. Joo, kyllä minä tiedän, miten se toimii. Tai ainakin melkein. Painetaan R-ää tähätään tuonne ja sitten painetaan... mä melkein sanoin, että mä tiedän, miten tää toimii, joten älkää hätäilkö vielä, jos mä en tiedä, miten tää toimii, lol. Kaikki itemit Zelda-peleissä on aina jänniä, kun mä en osaa käyttää niitä koskaan. Pitääkö meidän vaan niin kuin noin ikään justiinsa. Siitä piti päästä irti. Nyt sitten keinutaan täällä ja poppataan. Jei, loistavaa. Sitten tehdään samaa uudestaan. Siis tää grappling hookit on kaikissa peleissä, joita mä oon pelannut, niin hauskoja. Siis Minecraftissa on Hexit-niminen modipaketti, ja Hexitissä on grappling hookkeja, ja ne on paras asia ikinä. Ja me lähdetään poispäin täältä. Pitäisikö mun käydä tuolla alhaalla? No, mennään käymään vielä tuolla alhaalla, ei sillä ole mitään väliä. Mä sanoin, että noin parinkymmenen minuutin videoita nyt tätä jaksoa on mennyt puoli tuntia. Hups, ei haittaa. Puolen tunnin jaksotkin on vielä fine. Se, että niinku puoli tuntia on se ehdoton maksimi, sen pidempiä videoita en kyllä rupea kuvaamaan, koska mä en jaksa editoida niin paljon. Ei sillä, että se nyt multa kauheasti aikaa veisi. Missä me ollaan? Tää on nyt parempi olla joku spesiaalipaikka. Vai tultiinko me justiin täältä? Nyt mä oon ihan hukassa. Mä olisin kyllä halunnut sinne äskeiseen paikkaan kovasti takaisin. Sinä kuolet siitä ja me melkein onnistuttiin vissiin hajottamaan tää silta. Ei hyvä asia. Ei hajoteta siltaa, koska muuten meidän pois tuleminen voi vaikeutua aavistuksen verran. Vai mitä jos me pudotettais tää silta? Me päästään jonnekin sitä kautta. Siellä on meille treasure chesti. Käydään hakemassa se. Pudotetaan siis tää silta. Niinku... Mitenkäs se nyt pudotetaan? Noin, nyt se ainakin putoaa. Loistavaa. Ja päästäisiköhän me tätä kautta takaisin sinne ylös? Mä kovasti toivon, koska mä haluan sinne, missä mä olin. Ja me saatiin taas Joy Pendantti. Tuo oli sitten joku vapaaehtoinen juttu, mutta no okei, se ei haittaa harjoitella tuon grappling hookin käyttöä varsinkaan meikälle, joka on siinä muutenkin jo niin hirveän huono. Missähän me nyt ollaan? Nyt me ollaan jossain aivan ihme paikassa. Täällä ei tasan ole oltu aiemmin. Jos me lähdetään tästä niinku alaspäin, hajotetaan nuo narut tämmöisellä spin-iskulla. Noin ikään. Ja nyt me päästään jonnekin ihan uuteen paikkaan, apua. Mä nyt yritän löytää sen kivan äskeisen paikan, koska mä tahtoisin lopetella tän jakson sinne. Koska nyt kun saatiin tää grappling hookki, niin meillä pitäisi olla hyvät mahdollisuudet päästä eteenpäin tätä Dragon Roost Cavernia. Tästä tulee muuten jo mieleen Indiana Jones ja Tuomion temppeli, jos olette sitä leffaa ikinä kattoneet. No me ollaan nyt kyllä aavistuksen väärässä paikassa, mutta mä voisin sanoa, että lopetellaan tää jakso tähän. Mä selvittelen tässä offscreenillä tieni sinne, minne me lopeteltiin, tai missä me oltiin ennen kuin saatiin tää grappling hookki. Mutta joka tapauksessa kiitos kovasti, että katsoitte tän jakson The Legend of Zelda The Wind Waker HD läpipeluuta. Jos piditte, niin muistakaa jättää videolle tykkäys. Jos teillä on asia, niin kommentoikaa tuonne videon kommenttikenttään. Niin jos luulette, että joku teidän kaverinnekin saattaisi olla kiinnostunut mun sisällöstä, niin pistäkää hän kanava tilaukseen ja jakoon. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta. Tulevaisuuteen saakka minä olin Lauri. Me nähdään silloin ja sinne saakka. Se olisi mun puolesta vaan, että morjens!